radio. Tätä kuntoa. Tiesittekö te, että muumeja alettiin näyttää Suomen televisiossa jo vuonna 1994 lokakuussa? Tätä kuntoa. Ei kun vuonna 1991 alettiin näyttää muumeja, jo tyyt kuin alutta. Eikä pidä paikkaansa. Kyllä pitää, 1991. Missä kuussa ne mukaan alkoivat? Tyyt kuin alutta tuli eka yytkuuta alettiin näyttää muumeja. Ensimmäisessä jaksossa oli hattivatteja. Tätä kuntoa. Ei ollut kun taikurin hattu. Kuten muutti muumipeikon kumminut, ja tuli pilviä ja hatutta ja itse hattuja peitettiin jokeen ja niin muumit herät alukin talviunilta herät. Tuli kevät muumilaatkoon. Uno Turapuro elokuvat on suomalaisia. Uno on aika hauska. On tosi ahkera. Tätä kuntoa. No joo, toti laikkai Uuno. Ja Uuno otettiin vuodesta 1943-2004 attiin. Ja Vene-Outta on jo etity jo Uuno Turhapuro. Ja Uuno näyttää muitakin elokuvia, eli Koeputkiaikoja ja Tupakkalakkoja. Niitä vähän pei körmitäkin vieraili Uuno Turhapuro. Heikki Kinnunen ei ole koskaan näytellyt Uunoissa. Tätä kuntoa. On te näytelly. Missä muka? Turhapuro muittipalojen pätkittäin ja muittakin varmaan jotakin uudotta on näytelly. Mä vaan piti miettäkin varmaan tai tolla ja... Uuno Turhapuro muittipalojen pätkittäin, ainakin ei niin oli. Spede ei ainakaan näyttänyt Uuno Turhapuron elokuvassa. Tätä kuntoa. Kyllä näytteli Härkki Hartikaitta. Näytteli melkein kaiken. Tämä oli viimeinen Turhapuolta, niin oli hankintomateriaalit tai Härkki Hartikainen, kun te oli kuollut 2001 vuonna Pene Patanen. Mauno Koivisto itse esitti Mauno Koivistoa kaikissa Uunoissa. Tätä kuntoa. Ei kun Itmo Kallio otitti Mauno Koivisto joittakin Uunoita. Itmo Kallio. Ainakin jotakin Uuno Turhapuron retidenttinä, jotta ketitti Mauno Koivistoa Itmo Kallio. Tätä kuntoa. Tämä on Kuusaan radio.